Hyvä yritys. Tällä kerralla ei joku tuossa hypyssä natsanut. Ja kolmannen kortin varaa jää Tonille myös tämä 2-2-4. Erittäin hyvä yritys. Mutta kolmannen. Ystävät, niin kuin edelleen on kertonut, Toni Huikuri, Mika Polku, tällä hetkellä kaksi suomalaista sankaria, jotka 2-2-8 Sitlin rajan ovat tänä kesänä ylittäneet. Varmasti Frösenin Oskari sen tekee vielä ennen ja olisi todella mielenkiintoista päästä seuraamaan herrojen kilvoittelua tuolla Lahdessa Kalevan kisoissa. Kuka hyppää? Mika! Kuka hyppää? Mika! Kuka voittaa? Mika! Kuka hyppää? Mika! Hyvän yrityksen. Autan avaimet. Ja sitten hyvät ystävät myös tsemppaamaan. Kumma jos Pantola Heikki urkuttaa vielä valinnasta. Mies hyppää 2-3-1.
Tarkistetaan välittömästi, että lukemat ovat oikeat. Ja arvoisa yleisö, historiallinen hetki on tapahtunut ensimmäisen kerran korkeuskarnevaalien aikana. On rikottu miesten voima. Karnevaalista. Ylimääräisen bonuksen. Riihi kuivaa setelirahaa. Toinen hienosti Toni Huikuri 224 HKV. Tonille. Tiedän, että sieltä myös tulee dynamiitin lailla kovia tuloksia tänä vuonna. Ja kolmantena hienosti Savonlinnan Riennon Ville Vepsäläinen kesän parhaallaan toistaiseksi 222. Nyt Villellä on paukkuja. Tiedän, että sen Oskarikin tuolta takaa tulee, niin kesä on suomalaisten korkeushyppäjien. Siitä lähdetään. Kiitoksia hyvä yleisö, kiitoksia hyvät kilpailijat, kiitoksia toimitsijat. Tämä vuosituhannen ensimmäinen korkeuskarnevaali huipentui todella hienosti. Kiitoksia siitä teille ja lähdetään.